Pyhälammalla uskottiin ennen veden henkeä. Että oli järvessä ollut joku hirviö. En tiedä, että tämä Nikon on kuuleva itse. Suomessa psykologinen thrilleri. Miten tämä oikein lähti käyntiin? No, NFC Venuksen toinen tuottaja Tenhosen Mikko. Joskus juteltiin näistä asioista vähän tällä samalla. Sanotaan, että samaa asiaa. Ja Mikolla sitten oli silloin yksi tämmöinen leffahankkeen idea, josta itse asiassa oli jotain kyllä, tässä oli jopa ensimmäinen käsikirjoitusversio kirjoitettu. Tämä idea perustui lähtökohtana oli tämmöinen Grimmin veljesten Satu Mylläri ja Vedenhenki. Ja sanotaan ne elementit, mitkä mua kiinnosti, oli se tietty myyttinen tausta siellä ja sitten tämmöinen psykologinen thrilleri siellä pystyy käsittelemään semmoista tunneskaalaa. Se on tietenkin sen ohjaajalle kauhean kiitollinen, että siellä pääsee isolle kankalle tekemään käyttämään elokuvallisia keinoja niin kuin aivan toisella lailla kuin jossain komediassa. Ai juu, ootaan ihan velipojan tänne, se pitää kuulla tämä. Männää! Tule auto! Kuinka paljon sitten siinä näyttelijänä niin uskaltaa tehdä, koska kuitenkin pitäisi olla pienesti ja sitten kuitenkin näkyvästi? Ja... No, kyllä mä niinku jotenkin tässä pyrin koko ajan tota kameranäyttelemistä opiskelemaan silleen, että aina vaan pienemmin ja pienemmin. Ja jopa niin kuin silleen, että vähemmän repliikkejä, niin kuin, että antakaa mun näytellä tää, että mä en halua sanoa, että antakaa mun näytellä tää. Silleen se niin kuin yleensä toimii, että sit vaan mun on hirveän vaikea tehdä ylipäätään töitä ohjaajien kanssa, joihin mä en luota. Mut sit kun luottaa, niin sit voi sanoa, että just, että nyt karsin minusta pois kaikki niin kuin turha. Niin, tässä mielenkiintoinen aspekti, että Krista Kosonen tosiaan joutuu kannattelemaan koko elokuvaa oikeastaan itse, niin kertoisitko vähän työskentelystä hänen kanssaan ja miten häneen sitten lopulta päädyttiin? Sillain automaattisesti Krista tuli hyvin, hyvin varhain mieleen sitä kautta, että mä tiesin, että Krista pystyy tämmöiseen hyvin fyysiseen toimintaan. Että, ja tiesin myös, että Krista kovasti tykkää tehdä niin rooleja ja kohtauksia, joissa on niin tekemisen meininki. Että se ei ole sitten vaan sohvan ääressä istumista tai kahvilapöydässä keskustelua. Sitten mä myös tiesin sen, että Krista on niin kuin erittäin hyvä ja herkkä näyttelijä, mutta tietenkin sitä miettii sitten, että miten nämä yhdistää sitten. Että siellä Kristahan on jonkinlainen hiki otsalla sitten puolet elokuvassa siellä, ja juoksi ja kiirehti ja kaikkea muuta tällaista niin hyvin toiminnallista, että nämä pitää yhdistää sitä aidosti, siellä on jotain tunteita siellä pään sisällä, ne välittyy myös sitten niin katsojalle. Ja äänitapauksena tietenkin jotain vedenalaista, että mennään veden pinnan alle ja siellä pitää sitten pystyä näyttelemään myös sitten, niin sitten jossain muutaman metrin syvyydessä jotain lähikuvassa sellaista, että se koskettaa katsojaa, että välittyy tämä tarinan tämä tunne. Ja siinä mun täytyy sanoa, että Krista oli kyllä ihan ilmiömäinen. Minkälaista se oli tosiaan, kun te sanoit, että komedia on tehnyt nyt paljon, niin lähteä Suomessakin aika harvinaiseen tämmöisiin kauhuelementtien mukaan ottamiseen? Mä en halus kuvata tätä kauhuelokuvaksi, koska kauhuelokuva assosioidaan jotenkin, tai se mielletään, että se on sitä verta ja suolenpätkiä ja moottorisaha katkoa jotain, ja tämä ei ole niin kuin väkivallan pelko ollenkaan tässä niin, mutta elementteinä ne on kauhean kiinnostavia käyttää, ja tämähän on joku komedia perustuu hirveän paljon sitten semmoiseen nopeeseen sanailuun. Se on hyvin dialogivetoista ja dialogipainotteista, mikä on ihan kivaa sekin. Mutta jotenkin mun mielestä tämä on elokuvaohjaajalle tämä niin kiitollisempi lajityyppi jollain lailla, että saa sillä isolla kankalla jokainen rasahdus, sillä on joku merkitys ja äänimaailmassa. Et se on vähän semmoista omaa sinfoniansa, sit, mitä siellä voi tehdä kuva ja äänen kanssa. No, mikä oli sinulle tässä elokuvassa haastavinta? No,
vaikkakin just nämä vedenalaiskohtaukset oli tosi haastavia, niin ei ne silti, se on kuitenkin semmoista niin kuin teknistä niin kuin haastetta, että kyllä se on niin kuin tommonen päähenkilön koko kaaren kannattelu. Se on niin kuin ihanaa ja pelottavaa samaan aikaan. Siinä on se tietoisuus, että jos minä mokaan, niin se leffakin tavallaan menee siinä. Mutta myös se on sitten semmoinen haaste, mistä koko ajan niin kuin unelmoi. Mistä tämä elokuva sinun mielestäsi kertoo? Mikä on sinun mielestä keskeisin asia tässä? Tämä on ihmeellisen lässy vastaus, kun kyseessä on thrilleri, mutta tämä kertoo niin kuin äidin ja pojan suhteesta. Ja tämä kertoo niin kuin nuoresta naisesta, jolla tavallaan niin kuin paineet ja stressi ja väsymys on niin kuin vähän liian kovat. Ja syyllisyys kaikesta, mikä on hyvin tunnistettavaa varmaan niin kuin useallekin semmoinen, että pitäisi jaksaa työ ja perhe ja kaverit ja harrastukset ja silti on koko ajan syyllinen olo kaikesta. Niin NS-tarina vois hyvin niin kuin olla ihan perinteistä draamaakin, mutta tietenkin näin niin kuin suurelle elokuvan ystävälle, niin se oli sit paljon kivempi päästä tekemään oikeasti niin kuin tällaista jotain vähän jännittävämpää. Onko täällä joku? Visuaalistihan tämä on taas edustaa tämmöistä suomalaista kärkeä siinä, että kuinka paljon täälläkin oikeasti osaamista on, että monesti kritisoidaan suomalaista elokuvaa sillä, että miksi täällä ei tule hyviä elokuvia, mutta tässä oli taas osoitus siitä, että kuvillakin voidaan kertoa elokuvaa. Kyllä mä sanoisin, että meillä on aika paljon osaamista tässä maassa ja melkein sanoisin jopa, että niin kuin enemmän kuin jossain muualla, että mehän tehdään paljon nopeammalla aikataululla se, mitä muut tekevät sitten, niin moninkertaisella budjetilla ja moninkertaisella ajalla. Ja kyllähän se työvauhti on aika hurja suomalaisissa elokuvissa, mutta toisaalta mikä siinä on kiitollista, niin kaikki nämä suomalaiset leffaryhmät, missä mä oon tehnyt, on se työmoraali aika korkealla, että se kovaa vauhtia siellä kyllä painetaan ja kaikki mieltä, että tämä on meidän leffa. Me tehdään niin kuin yhteistä elokuvaa tässä, yritetään käyttää jokainen työminuutti niin hyväksi niin tehokkaasti kuin mahdollista. Ja se on semmoista taistelua, mutta positiivista taistelua. Eli tässä oli käytetty hyvin nerokkaasti tätä vesielementtiä. Mistä nämä kumpuaa nämä tämmöiset? Tämä on työtä, niin tässä nyt on tämä vesielementti on se keskeinen teema, niin sitä siis noiden psykologista tai henkilödraaman teemojen ohella niin tämmöisenä fyysinä elementtinä. Ja, no sitä sitten lähdetään tietenkin alusta alkaen sen periaate, että homma lähtisi pisarasta ja kasvaa kohti loppua sitten, että lopussa ollaan sitten ihan kokonaan täysin järven pohjassa sitten. Katsoppa tätä. On Pyhälammen järven henki. Mitä siinä tarinassa käy? No julmiahan ne on, tämmöiset vanhat tarinat. Niin, mutta mitä tää veden henki haluaa? Esikoispojat. Ootko päässyt itse näkemään vielä ihan lopputulosta? En. Et ole ollikaan? En. Kun tässä on semmoinen juttu, että mä vähän sysään sitä koko ajan, kun mun on äärimmäisen kiusallista katsoa omaa lärviäni sieltä valkokankaalta. Ja mä en oikeastaan tiedä kovin montaa näyttelijää, jotka nauttis siitä. Joo. Ja se on ehkä ihan tervettäkin, koska sitten jos alkaisi katsoa sitä, niin jotenkin, että ai, että kyllä. Kylläpä mä olen taitava ja karismaattinen, niin se voisi olla aika tuhoisaa. Et se on ihan hirvittävää. Se on ihan siis kamalaa. Näetkö mitään versioita tai muuta, että joudutko täysin olemaan sitten luotossa ohjaaja, että kyllä se on löytänyt sieltä ne, mitä minä haluan antaa. Joo, siis kun siinä on just se ongelma, että nyt kun mä katson leffan, niin en mä voi enää muuttaa mitään. Että mä mielelläni katson, no en mä mielelläni katso silloinkaan, mutta mä katson kuvausten aikana, jos ohjaaja haluaa näyttää, koska silloin vielä sillä asialle voi jotain tehdä.
Mutta nyt mä niinku tavallaan, että nyt se on tehty, nyt se on katsojille. Mutta kyllähän mun se on pakko nähdä, mutta mä en vielä tiedä koska. Kenelle suosittelisit tätä elokuvaa? Ennen kaikkea kyllähän tämä on elokuva, no pitää tykätä jännityselokuvista varmaan. Tai pidä, mutta sanotaan, että se on eduksetta, niin tämä nyt ei ole semmoinen ihan kepeä hurttia huumoria suinkaan, että mikä kepeä ralli tarkoitus olla, että aika tumma sävyinen. Mutta niin, ihmisille, jotka haluavat elokuvasta suuria tunteita, mä pyrin tekemään mahdollisimman suuria elokuvakokemuksia kykyni mukaan, ja ainakin jossain määrin uskoisin tässä onnistuneeni. Itsehän, kun on pienen lapsen isä, niin tämä on lähtenyt ehkä niistä ajatuksista just tästä, että varmasti puhuttelee työtä tekeviä ihmisiä, jotka stressaa sitä työn ja perheen välisen ajankäytön ristiriidoista. Mutta kyllä mä sanoisin, että kaikki, jotka haluavat kiehtovan elokuvakokemuksen ja ehkä nähdä semmoista Suuren kankaan elokuvaa, jossa on tunnelmia, ja niin heille.